Jokaisella meistä on henkilötietoja, joista meidät tunnistetaan. Osa henkilötiedoista on erityisiä. Ne voivat paljastaa sinusta jotakin arkaluontoista. Suojaathan näitä tietoja hyvin huolellisesti. Rekisterinpitäjä on henkilö tai organisaatio, joka vastaa siitä, mihin henkilötietojasi käytetään ja miten niitä käsitellään. Espoon kaupunki on yksi rekisterinpitäjä, joka käsittelee henkilötietojasi opetuksen järjestämiseksi. Koulun oppilaana olet rekisteröity. Tietojasi käytetään koulunkäyntisi kannalta välttämättömien tehtävien hoitamiseen. Tietojasi käytetään myös opetuksen ja opiskelun digitaalisissa palveluissa ja oppimisympäristöissä. Ethän lisää näihin palveluihin ylimääräisiä henkilökohtaisia tietojasi. Koulu voi luovuttaa välttämättömiä tietoja, kun esimerkiksi siirryt toiseen oppilaitokseen. Sinulla on oikeus tietää, mitä tietoja kaupungilla tai esimerkiksi koululla on sinusta. Voit pyytää näitä tietoja tai kysyä lisää tietosuojasta koulun rehtorilta. Voit myös tarvittaessa päivittää tietoja yhdessä huoltajasi kanssa. Luodaan yhdessä turvallinen oppimisympäristö ja pidetään huolta omasta tietosuojastamme.